Naurisfin vieraaksi ollaan saatu Maajussille Morsian ohjelmasta Juho ja häneltä vähän kyseltä sitä lempileffaa. Lempileffa tulee aika laidasta laitaan katsottua, toki niinku komediapuolelta jotkut sanotaan, että Kauhea kankkunen tai muut menee, mutta sitten niinku ehkä tavallaan tuommoista draama-osuutta, niin toi Kaunis mieli on jäänyt elokuvana silleen hyvin mieleen, että oli niinku semmoinen tavallaan juonena hyvä ja niinku yllättävä ja hyvät näyttelijät ja toimiva kokonaisuus.